Hello! Täällä ollaan taas aktiivisena yrittämässä kuota uutta videoa. Just kun kehuin viime videossa, että ei ole peruttu yhtään näitä neuvolakäyntejä ja kaikki on mennyt niin hyvin, niin tänään olisi ollut neuvola, mutta se peruttiin. Mä sain onneksi toiseen hoitolaan ajan huomiselle. Niin ei mennyt sit niin pitkälle enää tässä loppuvaiheessa noi kontrollit sitten. Mä ajattelin, että olisi ollut kiva saada niin kun neuvolakäynti sisältöä tähän videoon, mutta katsotaan, ehkä mä jatkan sitten videon kuvaamista vaikka huomisellekin vähän sen. Tai sitten en. Katsotaan, riippuu nyt millainen päivä tästä muuten tulee. Onneksi mulla oli kuitenkin muita kivoja suunnitelmia. Mä näkee Johannaa pitkästä aikaa. Siis mä oon ollut nyt kyllä tässä äitiysvapaalla niin ihan superaktiivinen näkee kaikkia eri kavereita, mikä on ollut kyllä toisaalta tosi kiva, koska työarjessa sitten ehkä ei muuten kerennyt niin paljon. Niin en ole nähnyt Johannaa pitkään aikaa, niin me käydään... Mihin me nyt loput päätettiin? Mennään aamupalalle vai lounaalle. Ja sitten me käydään semmoisella yhdellä kivalla kirppiksellä, mistä Johanna sanoi, että siellä oli ollut kivoja lastenvaatteita, niin käydään pyörii siellä. Niin, ainakin semmoista puuhaa on sitten tänään. Ja sitten mä mietin, että vois käydä salilla myös, jos on sellainen energinen olo. Kävin pelaa eilen tennistä. Mulla on aina sunnuntaisin sellainen perhevuoro. Niin, on ollut iloinen, että on pystynyt käydä siellä. Eikö mä puhuinkin siitä viimeksi. Mut nyt, mä en tiedä johtuiko tästä eilisestä pelistä vai siitä, että mä eilen jännityksissä kun katoin MM-jääkiekko-finaalia, niin bouncesin semmosella jumppapallolla. Niin, ai Jeesus, kun tuli kipeäksi tuolta noin liitospaikka-alueet. Niin katsotaan, mikä fiilis sit salista vielä. Mutta syödään tässä nyt aamupalaa rauhassa ja katsotaan, että miten tämä päivä tästä etenee. Ja siis voitteko kuvitella? Ostin viimeksi sitä lankaa. Lisää tähän vaihtaa. Niin on nyt siis saatu tehtyä nämä kaulukset. Ja on puolivälissä toisesta hihasta. Niin itse tuo aurinko paistaa nyt hassusti. Mutta eihän se lanka riittänyt. Ja sitten Anni kysyi, että no katoiko sä siitä ohjeesta sitä menekkiä, että paljonko se on. Mä sanoin, että no en tietenkään. Miksi mä semmoista tekisin. Niin. Mutta jotenkin mä ajattelin, että kun ei tässä ollut enää kuin nämä reunukset, että eihän siihen nyt voi mennä niin paljon sitä lankaa. Mutta nämä tehtiinkin vähän niin kuin siihen tyyliin, miten nappilista tehtäisiin. Niin kun se tehdään jotenkin niin kuin tuplana, niin siihen menikin ihan älyttömästi sitä lankaa. Niin nyt me katsotaan, että paljonko sitä lankaa olisi tarvinnut. 550 metriä. Ja mun langan vahvuus on Sandnes Garlic. Yhdessä kerässä on 110 metriä. Muistaakseni olin ostanut 2. Ja tää, minkä nyt ostin, niin oli 3. Eihän siitä nyt kyllä mitenkään tuu 550, kun se on vasta niinku 300. No siis sehän meni sit vallan mainiosti. Niin siis, no mä nyt en ole menossa ihan keskustaan tänään, mutta katsotaan, jos mä pääsisin hakemaan nyt sit vaikka yhden kerran lisää. Et sit mulla olisi 440, koska en mä nyt niin kuin oikeesti voi uskoa, että mulla nyt vielä niin kuin 2 kerää menisi siihen, että mä saan vaan tehtyä tän yhden hihan ja ton toisen. Mut joo, ois kyllä voinut ehkä katsoa tuota ohjetta alkuun, niin ois saanut saman tein sen oikean määrän sitä lankaa. Mut mä puolustaudun sillä, että mä olin alun perin tekee yhden eri ohjeen toppia, mikä oli vähän pienempi. Ja mä en ihan muistanut, monta kerää mä olin ostanut siihen, niin sitten kun mä vaihan lennostavalta suunnitelmaa, niin mä ajattelin, että jos ei se riitä, niin mä vaan ostan lisää. Ja näköjään niinhän mä oon tässä tekemässäkin, mutta näköjään yksi kerran kerrallaan. Mut ei se mitään, koska onneksi mä ostin silloin viimeksi samalla myös tätä pinkkiä lankaa. Siis tää on ihan sikahuono tää valo nyt, anteeksi. Niin mä aloin tekee siitä tätä Sarin, mikä sitä nimi on, kuutartoppi, niin on näinkin pitkällä. Tästä ei näy nyt siis yhtään mitään. Tääkin näyttää vähän valtavalta. Nyt myös kun vaihtaa vähän pienempään puikkoon ehkä vielä.
Mut kiva tehdä tämmöstä pitsiä. Näyttää siis ihan hirveältä nyt, kun sitä on vasta näin vähän tehty. Mutta kivempi tehdä välillä tällaista kuin semmoista pötkötystä. No niin, nyt on aika lähteä. Tässä on mun asu. Mulla on H&M jotkut tämmöset rippihousut. Mä oon saanut mun kaverilta jotain äitiysmallistoa, niin nää venyy kans. Sitten mulla on Kirppikseltä vaan tämmönen lyhythihanen kauluspaita. Ja sitten tämmönen ruskea trenssi on Nakediltä. Hyvät ostokset. Siis olipa ihana nähdä oikeesti Johannaa pitkästä aikaa ja vaihella raskauskuulumisia ja samaistumispintaa ja kaikkea. Ja pyöritti vähän kaupoilla ja siis on ihan sika ylpeä, että jaksoin mennä salille. Oon salilla tehnyt nyt vähän niinku 3 erilaista treeniä, et on ollut niinku alakroppapäivä, yläkroppapäivä ja sitten tommo, että mä teen vähän pidemmän kardion pyörällä. Se on niinku tuntunut mukavimmalta kardiotavalta ja sitten vähän tommoista jotain keskivartalojuttua. Niin mä tein tänään siis vaan sen pyöräilyn ja keskikropan. Ja oon siis ylpeä, että jakson menee, olin reipas. Mut nyt kun mä laahustan kotiin, niin huomaa, että vähän alkaa kyllä verottaa voimia. Tämmönen pidempi puuhastelupäivä. Mutta ihan kohta kotona. Ja mulla on siellä vielä viikonlopulta pizzaa, niin mä otan sitä oikeesti yes nam. Ja takki on kyllä liikaa. Täällä on oikeesti kesä nyt. Ihanaa. Ja siis erittäin hehkeä olo. Siis mä oikeesti nykyään aina kun mä syön, niin mä sotken mun vaatteet. Siis en mä tiedä onko se ruoka ennen sit vaan pudonnut jonnekin lattialle, mutta nykyään kyllä kaikki jää tähän tasolle kiinni. Niin siis mulla oli viimeksikin tää paita 1 päivän päällä ja mä sotkin sen silloin kun mä söin. Ja sama homma taas. Ja siis toinen juttu, nää nilkkaturvatukset. Okei, mä en tiedä näkyykö se video niin hyvin, mutta siis ihan hirveet patukat, aivan kamalaa. Siis vaikka luulis, että kun on niin kuin liikkeellä ja kävelee ja näin, että niin kuin nesteet jotenkin kiertäis, mut en tiedä voiko tolle turvatukselle kauheasti enää mitään tässä vaiheessa, mut siis pakko päästä kyllä nyt nostaa jalat ylös ja syömään. No niin, nyt kun mä olen syönyt, mä pystyn taas ajattelemaan. Saatte ostosten esittelyn ja paketti-unboxauksen. Siis ekana kävin hakee uudet kuoret Klasulta, koska siis vaikka nämä Holditin nämä tämmöset silikooniset tahmaset kuoret on ihania, niin mä aina päädyn lopulta repiin niitä, niin se edellinen peike oli siis aivan järkyttävän näköinen. Niin uudet, mutta ei toi kyllä puhelinkaan minkään hyvässä kunnossa oo, että mä en ymmärrä miten mä saan kuorista huolimatta mun puhelimet näyttää aina tältä. Mutta ai Jeesus, onks tää mennyt enemmän rikki? Siis toi yksi kamerahan on aivan destroyed. Hei, mikä tää Finalis nyt on? Mä ite aina ärsyn, jos joku puhuu silleen. Eli aivan tuhottu on siis tää puhelin, mutta ainakin se nyt toimii vielä, niin sillä mennään. No mut kuitenkin. Uudet kuoret suojaamaan tätä upeutta. Sitten tää sama vitsin lankakerä, mutta pääsenpähän ainakin nyt jatkaa sitä yhtä toppia. Ja sitten Adelman lehtiteetä, if you know, you know.
Niin, otetaan tää ehkä testiin tänään illalla. Ja sitten siis mun toi Stanley Cupin pilli on mennyt ällöttäväksi. Niin olisin halunnut ostaa niin yhden tällaisen pienen pullopilliharjan. Mut siis ei ollut muuta vaihtoehtoa Klasulla kuin tämmönen 3 setti. Niin en mä siis tiedä mitä mä näillä 2 muulla teen. Voisiko tätä isointa käyttää ehkä tiskiharjana? Mutta joo, mä luulen, että tää pieni menee sinne pilliin, mutta nämä muut nyt. Ehkä niistä tulee jotain vessaharjoja. Mut sit vielä tää Lululemonin paketti. Mä sain siis synttärilahjaksi lahjakortin Lululemonille. Ja nyt vihdoin saan aikaiseksi käyttää sen. Mun synttärit on siis joulukuussa. Ja täällä on siis nämä aivan perus mustat Alain legginsit. Mulla on ollut yhdet tämmöset jo. Ja nää on mukavimmat treenihousut, mitä mä olen ikinä käyttänyt. Ja mä käytin niitä ensimmäisiä varmaan 3 vuotta putkeen, kunnes ne vaan oli niin ratkenneet täältä haaroista, että niin kun mitään ei ollut enää tehtävissä. Ja mä käytin niitä vielä pitkään sen ratkeamisen jälkeenkin vaan niin kuin kotona, mutta kunnes mä totesin, että mä tarviin kyllä nämä samat housut myös, että voin käyttää näitä niin kuin muutenkin elämässä. Niin tuo lahjakortti oli ihan superhyvä idea mun ystäviltä ja olen tosi kiitollinen. Niin nyt mulla on uudet freshit Alain pantsit. Ei kyllä varmaan nyt mene päälle, mutta onhan nämä korkeavyötäröiset. On. Niin pääsevät käyttöön sitten, kun maha poistuu. Ihanaa. Ja nytten mä ajattelin, ennen kuin mä jatkan neulomista, niin mä olen luvannut itselleni, että nyt tässä äitiyslomalla ennen kuin vauva syntyy, niin mun on pakko tehdä sitä mun vitsin artikkeli eteenpäin. Siis mä oon aloittanut sen varmaan vuonna 2023. Ja tää on säälittävää, kun mä en saa oikeasti tehtyä sitä. Se mun ohjaaja on varmaan silleen, että niinku, onks sä enää edes olemassa, kun mä oon niin harvoin siihen yhteydessä. Mutta mä siis haluaisin erikoistua oikomishoitoon ja siihen hakuprosessiin liittyen. Mä uskon ja luulen, että niinku tutkimuksesta olisi hyötyä siinä haussa. Ja siis väikkäri on nyt, en tiedä, on aika varma, että ei musta ole siihen, mutta edes niinku, siis jos tekisi yhden artikkelin, niin mä luulen, että sekin niinku osoittaisi jonkunlaista kiinnostusta. Niin, mutta olen nyt siis muutamana päivänä jaksanut tehdä sitä. Ja siis tää on aina näin, että kun sä välttelet jotain työläältä tuntuvaa asiaa, niin se tuntuu niin maailman vaikeimmalta ja niinku se työhön ryhtyminen on tosi ahdistavaa ja mitä pidempään sä välttelet sitä, niin sitä niinku vaikeimmalta se aloittaminen tuntuu. Mut sit kun sä teet sen kerran, niin sit sä oot silleen, että no oliko paha? Ei ollut niin paha. Niin nyt lopulta, kun mulla ei nyt ole tässä äitiyslomalla oikeasti ole ollut mitään tehtävää, niin mä olin silleen, että mä en niin kuin voi valehdella itselleni ja näin, että mulla ei ole mitään tekosyytä oikeasti olla nyt yrittämättä tehdä sitä. Niin oon nyt joka päivä tehnyt sitä vähän. Ja niin kuin oikeasti ihan kuin kivi olisi vierähtänyt mun sydämeltä, että mulla ei ole koko ajan alitajunnassa sellainen, että sinun pitäisi olla tekemässä tätä asiaa X. Ja nyt kun mä olen tehnyt sitä, niin mulla tulee jotenkin tosi rauhallinen olo välillä. Ja vaikka nytkin mä menisin mieluusti neulomaan ton mun uuden lankakerän kanssa, niin mä aion nyt hetken tehdä artikkeliasiaa eteenpäin. Niin sitten, kun mä oon saanut sen tehtyä, niin sit voi olla silleen niin kuin superhyvillä mielin silleen rentoutua loppuillan. Ja sit mä luulen, että yksi hyvä vinkki on se, että sopis myös kaverinkaan vähän niinku semmosia opiskelutreffejä. Et mä oon huomenna menossa yhden mun ystävän kanssa kirjastoon tai jonnekin kahvilaan, niin hän tekee hänen graduun, niin sit mä olin silleen, että mä yritän tehdä tätä siinä samalla, niin semmonen motivoi kans. Jos siellä on jotain muita, jotka kamppailee tämmösten gradu TMS pitkä, mitähän mä sanoisin, mitä mä haluan sanoa, pitkien
tämmöisten prosessien, töiden, esseiden, asioiden kanssa, niin jos teillä on jotain vinkkejä, niin jakakaa. Ei kai tässä muuta ole, kun ottais vaan itseään niskasta kiinni. Niin me nyt tehdään. Mut sen mä sanon, että ne, jotka on tehnyt näitä hommia ennen tekoälyn apua, niin on ollut kyllä aika seppiä. Varmaan helpottaisi ihan vaan se, että olisi vähän parempi englannissa. Ja siis, ettei nyt kukaan ymmärrä väärin, että mä laitan tekoälyn kirjoittamaan mun artikkelin. Mä en siis missä nimessä on niin pitkällä vielä, että mä käyn vasta vähän niin kuin näitä materiaaleja läpi, tai niin kuin muita artikkeleita läpi ja jotenkin arvioin ja pisteytän niitä tässä. Niin jo tää arviointiprosessi on mun mielestä niin monimutkainen, että mä en niinku edes ymmärrä, mitä nämä arviointikysymykset tarkoittaa, niin mä niinku yritän ChatGPT:n avulla edes niinku oppia. Tai niinku ymmärtää edes, että mitä mun pitäisi yrittää tutkia näistä muista artikkeleista. Mutta kyllä tää tästä.